Hyvää isänpäivää kaikille. Vietetään isänpäivää ja isiä on monenlaisia. Raamattukin kertoo monenlaisista isistä ja miehistä. Ja mä huomasin tässä aamulla, että tämä mun tekstini onkin aika isänpäivään toisaalta sopiva, että nyt puhutaan miehistä. Mä monesti puhun naisista Raamatussa, mutta nyt puhutaan jotain miehistä. Ja nyt mä jätin jotakin muistiinpanoistani tuonne. Kiitos. Näin vajavaisia ollaan. Onneksi on muitakin vajavaisia. Ja Jumala meitä vajavaisia käyttää. Mä ajattelin, että voitaisiin puhua vähän jotakin Jaakobista. Semmoinen tuttu henkilökuva Raamatusta. Me kaikki muistetaan Jaakobista, kuinka Jaakob ensin petti veljänsä ja isäänsä ja sai sen esikoisoikeuden itsellensä ja joutui pakenemaan ja sinne enonsa Laabanin luokse ja sitten tuli itse petetyksi. Hänen piti saada vaimokseen se Raakel, se nuorin niistä Laabanin tyttäristä ja kuinka ollakaan. Hääyön jälkeen hän huomasi, että se olikin väärä nainen, joka hänelle oli annettu. Ajatelkaa, mikä tilanne, mikä pettymys. Ja hän sitten valitteli Laabanille, että miksi petit minua, että minä olen palvelussa 7 vuotta saadakseni sen Raakelin, jota minä rakastan. Ja sä ootkin antanut sen vanhemman siskon, sen vanhemman tyttären, sen Leaan. Laabanilla oli vastaus valmiina. Hän sanoi, että vietä nyt vaan loppuun tämä hääviikko Leaan kanssa, että kyllä sä sitten saat sen Raakelinkin, kun palvelet minua 7 vuotta. Kyllä hän sai sitten sen Raakelinkin ja vielä 7 vuotta sitten piti olla Laabanin palveluksessa. Mutta me voidaan vaan arvailla, että minkälaiset tilanteet siinä tuli sitten sen uuden perheen kesken. Että Raamattu sanoo, että Jaakob rakasti Raakelia. Ja Leija koki, että häntä syrjittiin, niin kuin varmaan tehtiinkin. Leijalle kova paikka ja Raakelillekin kova paikka. Ja kun Raamattu kertoo, että kun Jumala näki, että Leaa syrjittiin, niin Jumala teki semmoisen erikoisen ratkaisun siihen, että hän sulki Raakelin kohdun. Näin Raamattu sanoo. Raakel ei saanut lapsia, vaikka hän oli miehensä rakastama. Semmoinen sydämen rakkaus oli niin kuin Raakelia kohtaan. Mutta Leaa sai monta poikaa ja ajatteli aina, että kun minä nyt tämänkin pojan sitten synnytän Jaakobille, niin kyllähän sitten varmaan rakastaa minua. Ja vielä tuli poikia lisää, kyllähän sitten varmaan minua rakastaa. Mutta ei niillä lapsilla sitä rakkautta voitettu kuitenkaan. Ja Raamattu puhuu siitä, että siinä oli kilpailuasetelma näiden naisten välillä, tietenkin. Kilpailu sen miehen rakkaudesta ja kenen luona se mies milloinkin sitten oli. Pojat kasvoi, elämä jatkui ja myös viha kasvoi heidän välillään. Oli tämän äidin lapsia ja tämän äidin ja tämän ja sitten vielä Raakelinkin lapsia, koska niitä äitejä oli 4. Oli myös Leian ja Raakelin orjattavet, jotka myös synnytti lapsia Jaakoville. Se oli sen ajan elämää. Ja kaikki nämä eri äitien lapset, niin ne oli vain niin kuin puoliksi toistensa sisaruksia, veljiä. Mutta sitten oli se Raakelin lapsi, se Joosef, joka sitten aikanaan lopulta syntyi, niin tietenkin ne Raakelin lapset oli myös isälleen kaikkien rakkaimpia, kun se äitikin oli hänelle kaikkien rakkain. Ja toisten poikien viha kasvoi
ja kateus Joosefia kohtaan, mikä sekin oli ihan ymmärrettävä, ihan inhimillistä, mutta ei mitenkään hyvä asia. Ja niin kuin me muistetaan, niin se viha kasvoi niin paljon, että lopulta ne myi Joosefin sitten orjaksi Egyptiin. Ja me muistetaan, kuinka Joosef sitten monien vaiheiden kautta nousi sinne Egyptin johtoon. Ja kun tuli nälänhätä, niin niiden veljen piti vaan mennä sitten sinne Egyptin hakemaan sitä viljaa, ostamaan viljaa, eikä ne tiennyt, että heidän veljensä on siellä. Ja kaikki tämä sitten lopulta johti siihen, että kun Joosef oli ilmaissut itsensä heille ja halusi, että hänen isänsä koko perhe tulee sinne, niin hän lähetti ne veljet sitten kotiin viljoineen viemään viljaa sinne kärsivälle, nälkää kärsivälle perheelleensä ja käski tuoda isän ja kaikki sinne hänen luoksensa. Ja sitten vähän katkelmaa siitä, mitä sitten tapahtui, kun ne veljet tuli sinne isänsä luokse. Joosef oli laittanut sinne lahjoja paljon mukaan. Ja täällä kerrotaan ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 45. Otetaan sitä vaikka jakeesta 23 eteenpäin. Isälleen hän siis Joosef lähetti samalla 10 aasia kuormattuina parhaalla, mitä Egyptissä oli. Ja 10 aasin tammaa, joilla oli kuormanan viljaa, leipää ja muita elintarpeita isän matkaa varten. Niin kuin isän ja perheen matkaa varten takaisin sinne Egyptiin, Joosefin luokse. Sitten hän päästi veljensä menemään ja sanoi vielä, varotteli, että älkää vihotelko toisillenne matkalla. No niin he lähtivät Egyptistä ja tulivat isänsä Jaakobin luo Kanaanimaahan. Ja kertoivat hänelle, isälleen, että Joosef olikin vielä elossa ja että hän hallitsi koko Egyptin maata. Aikamoinen uutinen isä Jaakobille, joka oli vuosikaudet elänyt siinä luulossa, että Joosef on kuollut ja hän ei ikinä enää sieltä palaa eikä tule. Ja nyt veljet kertookin, että hän hallitsee koko Egyptin maata. Mutta mitä sanotaan Jaakobista? Miten hän reagoi? Jaakobin sydän pysyi kuitenkin kylmänä, sillä hän ei uskonut heitä. Hän oli vaikea uskoa sitä todeksi, koska hänellä oli valehdettu silloin jo ajat sitten. Pojat oli valehdellut, että Joosef kuoli, että villipeto raateli hänet kuoliaksi. Ja Jaakob oli elänyt sen surunsa kanssa kaikki ne vuodet. Siitä surusta oli tullut hänelle niin kuin semmoinen vankila. Hän jäi niin kuin suremaan sitä menetettyä poikaansa, eikä päässyt koskaan yli siitä surustansa. Siitä oli tullut hänelle semmoinen vankila ja semmoinen mielenlinnake. Ja nyt kun hänelle kerrotaan, että Joosef elää, niin ei hän pystynyt ottamaan sitä vastaan, sitä sanomaa, koska hänellä oli se valheen linnake täällä. Se oli hänelle totuus, koska hän oli uskonut sen valheen. Kunnes sitten ne pojat kertoi, että näytti heille isälle vaunut. Kun hän näki vaunut, vasta kun veljet kertoivat hänelle kaiken, mitä Joosef oli heille puhunut, ja kun hän näki vaunut, jotka Joosef oli lähettänyt häntä hakemaan, hänen henkensä elpyi. Se totuus alkoikin saada tilaa siellä hänen ajatukseen, ja se niin kuin valkeni, että sittenkin tämä täytyy olla totta. Että Joosef on lähettänyt tämmöiset vaunut, ja Joosef elää, ja silloin se hänen henkensä elpyi. Amen. Ja Israel, eli Jaakob, sanoi, että tämä riittää minulle. Poikani Joosef elää vielä. Minä tahdon mennä ja nähdä hänet ennen kuin kuolen. Tämä on niin kuin aika semmoinen radikaali kuva siitä, että kuinka niin kuin
valhe voi linnoittautua meidän mielessä. Siitä voi tulla semmoinen melkoinen linnake ajatusmaailmaan ja se pitää meitä niinkö kiinni. Se pitää meitä niinku semmoisessa vankeudessa. Jaakob oli sen surunsa vallassa niin, että hän ei pystynyt iloitsemaan niistä lapsistaan, lapsen lapsista, joita hänellä varmasti oli paljon, oli sitä perhettä ja läheisiä oli paljon, mutta hän ei pystynyt heistä iloitsemaan, kun hän suri vain sitä yhtä menetettyä poikaansa. Et me voidaan jäädä niin kuin tämmöisen surun valtaan, totta kai meidän täytyy surra. Silloin kun joku läheinen on kuollut ja on jotain semmoista tapahtunut. Mutta siihen ei pidä jäädä loppujäkseen, vaan Herra haluaa myös elvyttää sen meidän sydämen. Ja että me voidaan niin kuin lähteä kuitenkin eteenpäin elämään. Ja niin kuin nähdä sitä Jumalan näkökulmaa, Jumalan perspektiiviä kaikkeen. Niin kuin tämä Jaakobin koko elämä ja hänen perheensä elämä, poikien ja kaikki se elämä, niin se on inhimillisesti katsottuna, siinä oli paljon epäonnistumisia. Paljon niin kuin semmoista, mitä ei olisi pitänyt tapahtua. Ja kuitenkin tapahtui. Et meidän elämässä voi olla semmoisia asioita, jotka niin kuin inhimillisesti tuntuu, että näitä asioita ei olisi pitänyt tapahtua. Et miksi tämmöistä niin kuin pääsi tapahtumaan. Ja on niin kuin semmoisia perhesalaisuuksia, voi olla siellä perheen sisällä. Niin kuin kätkössä muulta maailmalta ja ne on vaan niin kuin semmoisena kipuna ja semmoisena möykkynä siellä perheenjäsenten niin kuin sydämissä. Niin kuin tällä Jaakobin perheellä siellä elettiin semmoisen perhesalaisuuden kanssa kaikki ne vuodet, kun isä Jaakob uskoi, että Joosef oli kuollut ja eli sen surunsa kanssa. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että hän ei lohdutuksesta niin kuin huolinut, vaikka pojat, kaikki yritti lohduttaa, mutta se ei mennyt perille. No sitten ne pojat jäi sen syyllisyyden vangiksi. Heillä oli se valtava syyllisyys siitä, mitä ne oli tehnyt niin kuin veljellensä. Ja kun ne näki sen isänsä surun, että kuinka se suru niin kuin mursi sitä heidän isänsä kaiken aikaa. Ja siellä oli tämmöinen perhesalaisuus siellä perheen sisällä. Niin kuin puoli ja toisin kärsittiin, mutta ei pystytty puhumaan. Ainakaan Raamattu ei anna siitä mitään viitteitä, että sieltä olisi pystytty niin kuin käsittelemään sitä asiaa. No ei tietenkään, kun pojat ei voinut paljastaa sitä valhettansa isälle. Ja isä ei saanut tietää totuutta. Mut kaiken tämän niin kuin, tavallaan sekaamelskan keskellä, niin ne langat oli Jumalan käsissä. Ne ei ollut päässyt Jumalan käsistä kuitenkaan hetkeksikään, vaan ne langat oli Jumalan käsissä. Ja Jumala kuitenkin niin kuin vei asioita eteenpäin ja omaa suunnitelmaansa eteenpäin. Vaikka ihmisille se oli niin kuin monesti varmasti sellaisia kysymysmerkkejä, että miksi elämä menee näin ja miksi tapahtuu tällaisia asioita. Mutta Jumala ei niin kuin jäänyt niiden asioiden vangiksi, vaikka ihmiset helposti jää niin kuin tämmöisten tapahtumien vangiksi ja se jää möykyksi sinne sydämeen. Mutta Jumala on voimallinen ne möykytkin sieltä purkamaan. Perheissä voi olla paljon semmoista puhumattomuutta ja semmoista niin kuin kätkettyjä asioita. Et varsinkin jos siellä on tämmöistä niin kuin alkoholismia tai hyväksikäyttöä tai muuta semmoista vaikeita asioita perheen sisällä, niin tavallaan koko perhe niin kuin leikkii semmoista yhteistä leikkiä, että ne kätketään, lapsetkin piilottaa niitä asioita ja tavallaan suojaa vanhempiaan, mutta sitten ne jääkin möykyksi ne lapsen sydämeen ja kun se lapsi kasvaa ja aikuistuu, niin ne möykyt on yhä siellä. Mutta Jeesus on tullut parantamaan ne särkyneet sydämet. Jeesus voi purkaa ne möykyt sieltä. Se vaan vaatii sen, että ne tuodaan niin kuin jotenkin puretaan, että ne tuodaan niin kuin Jumalalle. Että välttämättä aikakaan ei hoida sitä, vaikka aika kuluu, mutta ne möykyt on siellä.
Mutta Jeesus on tullut niin kuin sitomaan ne särjetyt sydämet, niin että ne möykyt sieltä lähtee. Niin kuin joskus Jumala puhuu meille Jorman kanssa, että Jumala antaa niin kuin avaimia semmoisiin pimeisiin huoneisiin, mitä on ihmisten sielussa. Siellä on semmoisia pimeitä huoneita, syystä tai toisesta. Siellä voi olla pimeitä huoneita. Jumala antaa sinne avaimia, että ne ovet aukeaa ja sinne tulee valo sinne huoneeseen. Sitä Jumala tekee. Ja se on ihana nähdä niin kuin sielunhoidossa monesti, kun niitä lukkoja aukeaa. Ne ei aukea inhimillisin keinoin, mutta kun Pyhä Henki antaa niin kuin viisauden avun ja semmoisen johdatuksen. Ja jos ihminen on valmis avautumaan, niin ne lukot voi aueta. Mutta sitten voi olla niinkin, että on vielä niin, kuin niin lukossa, että ei pysty niin kuin tulemaan ulos sieltä omien lukkojen, eikä takaa, eikä niin kuin pysty avautumaan. Mutta silloinkin Pyhä Henki voi tehdä työtä. Ja Jumala niin kuin kysyy meiltä, että haluatko parantua, haluatko päästä niistä möykyistä. Se voi olla vaikeaa, mutta Pyhä Henki auttaa siinä. Ja jos tuntuu, että ei ole valmis, että tuntuu, että ne on niin kipeitä asioita ne jutut siellä, niin Herra voi odottaa. Ei hän pakota meitä mihinkään. Hän antaa meille aikaa ja hän voi myös niin kuin taivutella meitä. Hän voi valmistella meitä. Niin kuin valmistaa sitä meidän sydäntä ja että me tultaisiin valmiiksi siihen, että me voidaan niin kuin avata niitä luukkuja Jumalalle ja ehkä sielunhoitajalle. Se, että saa jo puhua niitä asioita ulos, niin se on jo paljon. Ja sitten, että voi myös itkeä niitä tuskaa sieltä ulos. Että voi olla paljon semmoista itkemätöntä itkua siellä sydämessä. Semmoista surua, mikä on vaan painettu sinne johonkin. Mutta se ei ole tullut koskaan ulos. Ja monesti itku jo sinänsä hoitaa. Että kun niitä alkaa pikkuhiljaa avautumaan, niitä lukkoja sieltä, niin voi olla, että tulee paljon myös itkua, paljon kyyneleitä. Mä muistan, kun mulla itsellä oli semmoinen aika, että kun sitä kipua, jota mä en tiennyt, mikä se on, niin sitä tuli vaan kyyneleinä aina ulos. Jossakin tilanteessa, niin kuin kokouksessa, monesti mä kyynelehdin, niin mä ajattelin, että miksei täällä muut kyynelehdin, minä vaan kyynelehdin. Mutta kun mulla oli se kipu siellä ja Pyhä Henki vaikutti, niin sitä alkoi tulemaan sitten itkuna ja kyyneleinäkin ulos. Mutta sitten tuli aika, että se kaikki tuska oli purettu. Ja sitten ne kyyneleetkin loppu. Et ne on semmoisia prosesseja, missä Pyhä Henki hoitaa meitä. Ja siitä tulee hyvää jälkeä. Ja aikanaan me voidaan sitten katsoa sinne taaksepäin, että niin, kuinka paljon onkaan muutosta tapahtunut. Katsotaan muutama vuosi taaksepäin ja sitä, mitä me koettiin eri tilanteissa silloin ja mitä koetaan nyt. Niin kuin huomaa sen eron, että paljon Jumala on tehnyt ja hän kykenee sen tekemään. Että kannattaa niin kuin rukoilla ja pyytää, että hän niin kuin johdattaa ja että hän tekee sen työn meidän sydämessä ja hänellä on niin kuin ne avaimet. Se puhumattomuus siellä perheiden sisällä, niin voi olla semmoista vaikenemisen kulttuuria, vaikkei siellä olisi mitään erityistä pahaa tapahtunut, mutta voi olla myös semmoista vaikenemisen kulttuuria, niin kuin mun taustalla on ollut, että kaikki oli päällisin puolin ihan sopuisaa ja ihan hyvin, ei mitään erityistä, mutta sitten oli se vaikeneminen, että mistään niin kuin syvemmistä asioista ei puhuttu, tunteista ei puhuttu, ei ilmastu rakkautta, ei niin kuin ilmastu mitään sellaista. Ja silloin se lapsen sisin jää niin kuin vaille semmoista tunneilmaisua ja semmoista läheisyyttä ja sitä rakkautta, mitä lapsi tarvisi voidakseen, niin kuin, että se minuissa se identiteetti ja se kaikki saa niin kuin kehittyä ja terveesti. Niin silloin tarvitaan myös sitä, että Pyhä Henki saa niitäkin lukkoja avata, että voi aueta puhumaan ja
ja Pyhä Henki pääsee tekemään siellä työtä. Että ne, ja ne mielenlinnakkeet saa sieltä niin kuin purkaantua. Olipa se sitten surua tai semmoisia valheen linnakkeita. Siellä voi olla myös semmoisia linnakkeita kuin ylpeys ja kateus ja katkeruus, jotka on niin kuin päässyt pesiytymään sinne, kun elämä on ollut vaikeaa ja on tullut ehkä kaltoin kohdelluksi. Voi olla, että vanhemmatkin on kohdellut huonosti tai ainakin jättänyt vaille rakkautta, koska heillä ei itsellään ollut eväitä niin kuin siihen vanhemmuuteen. Ja silloin voi tulla semmoisia vihan tuntemuksia ja jäädä sinne sisimpään. Ja ne voi olla myös semmoisia mielenlinnakkeita sitten. Ja tulee semmoisia pahuudelle myönteisiä ajatuksia. Oletteko te ajatelleet niin kuin sitä mielenmaailmaa, mitä teidän mielenmaailmassa, missä teidän ajatukset niin kuin askartelee ja liikkuu noin päällisin puolin? Niin jos miettii sitä, mitä me ajatellaan, niin voikin huomata, että siellä on semmoisia ajatussuuntauksia, mitkä ei välttämättä ole ihan hyviä. Voi olla semmoisia pahuudelle myönteisiä ajatuksia. Ja silloin me aina avataan porttia myös viholliselle. Tullaan niin kuin ahdistamaan, painostamaan meitä. Meillä voi olla semmoista samanmielisyyttä vihollisen kanssa. Jos me annetaan itsellemme niin kuin lupa kantaa katkeruutta tai anteeksiantamattomuutta tai kaunaa tai semmoista syyttävää, tuomitsevaa mieltä. Ja semmoiset linnakkeet puvetaan parannuksen teolla. Jumala on antanut parannuksen teon niin kuin elämäksi meille. Elämäksi se on annettu, eikä meidän kiusaksi. Että ne vihollisen oikeudet niin kuin puretaan sillä, kun me tehdään Jumalan edessä parannusta, pyydetään anteeksi. Ihan rehellisesti tuoda Jumalan eteen niitä asioita. Herra, anna anteeksi ja puhdista. Ja anna mulle muutos myös sinne ajatusmaailmaan ja mielenmaailmaan. Me saadaan vapaus ja voitto. Silloin ne vihollisen oikeudet tulee purettua, koska niin kauan kuin me ollaan samaa mieltä vihollisen kanssa, niin vihollisella on oikeus tulla. Sillä on oikeus tulla vaikuttamaan ja niin kuin lyömään tavallaan lisää löylyä siihen negatiivisen ajatusmaailmaan. Ja jos me ajatellaan niin kuin noita Israelin kansaa, kun oli siellä erämaassa, niin nehän vaikeus ja napisi koko ajan Jumalaa vastaan ja valittiin. Ja vaikka ne oli nähnyt Jumalan tekoja. Ja se oli Jumalan silmissä paha, se valitus ja vaikeus. Se vie myös meidän voimat, jos meillä on sellainen valittava ja vaikeuttava mieliala, niin sehän vie meidän voimat. Kun taas Raamattu sanoo, että se kiitollinen mieli, me osoitetaan kiitollisuutta ja tuodaan, niin kuin Raamattu puhuu, kiitoksen uhraamisesta Jumalalle. Se on uhri myös. Se kiitoksen uhraaminen Jumalalle. Se ei ole aina helppoa. Amen. Jos sen elämä on vaikeaa ja on vaikeita asioita, niin ei tunnu siltä, no jee, nyt kiitellään. Mutta vaikka ei tunnukaan siltä, niin me voidaan tehdä se uhrina Jumalalle ja kiittää Jumalaa. Ja silloin meillä alkaa myös avautumaan niin kuin silmät sille, että mistä meillä on aihetta kiittää. Ja pelastuksesta, niin kuin Sirkku tänään puhui, että se on niin valtava asia, että meillä on pelastus Jeesuksessa. Vaikka meidän elämä ei näyttäisi olevan aina vaiteillaan muuten, mutta jos meillä on pelastus Jeesuksessa ja meidän nimi on kirjoitettuna elämän kirjaan, niin se on valtava kiitoksen aihe ja valtava omaisuus, valtava rikkaus meillä on silloin. Niin kuin Jeesus sanoi niille opetuslapsilleen, kun ne palasivat sieltä, ne iloitsivat, että viivaajatkin on meille alamaisia. Niin Jeesus sanoi, että mikä on se tärkein ilonaihe. Se on se, että teidän nimenne on kirjoitettuna elämän kirjaan. Että vaikka meillä olisi mitään muuta rikkautta, mutta meidän nimi on elämän kirjassa, niin meillä on valtava rikkaus. Ja me ollaan matkalla sinne luvattuun maahan, sinne taivaan kaupunkiin. Ja muuten näistä veljeksistä vielä, näistä Jaakobin pojista, 12 poikaa. Niin paljon kuin ne teki mokailuja elämässään ja viha sai heidät toimimaan ja,
ja myymään veljensäkin orjaksi, niin kaikesta huolimatta Jumalan suunnitelma toteutui heidän kauttansa ja heidän elämässään. Ja Jumala arvosti heitä kuitenkin, tai arvostaa niin paljon, että näiden 12 epäonnistuneen miehen nimet on siellä kultakaupungin porteissa kirjoitettu. Ajatelkaa, ikuisesti ne nimet on siellä. Amen. Täällä ilmestyskirjassa luku 21, niin täällä kerrotaan siitä kaupungista, kuinka Johannes vietiin sinne, enkeli vei hänet katsomaan sitä uutta Jerusalemia. Ilmestyskirja 20 ja 10 eteenpäin vaikka. Hän vei minut hengessä suurelle ja korkealle vuorelle ja näytti minulle pyhän kaupungin Jerusalemin, joka laskeutui alas taivaasta Jumalan luota. Se loisti Jumalan kirkkautta ja sen hohde oli kuin kaikkein kalleimman kiven, kuin kristallin kirkkaan jaspiksen. Tämmöiseen kultakaupunkiin me ollaan menossa. Siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia ja porteilla 12 enkeliä. Portteihin oli kirjoitettu nimiä. Israelilaisten 12 heimon nimet, eli Jaakobin poikien nimet, on niissä helmiporteissa siellä kultakaupungissa, mihin me ollaan menossa. Niitä nimiä ja portteja me katsellaan siellä koko ikuisuus, eikä ne nimet sieltä häviä. Et näin Jumala arvostaa niitä ihmisiä, jotka on niinku hänen ihmisiään, vaikka ne on vajavaisia. Et jos Jumala niinku näin vajavaisia miehiä arvostaa niin paljon, että nimetkin on pantu sinne portteihin, niin me saadaan olla niinku levollisin mielin, että vaikka me ollaan vajavaisia, mutta kun me seurataan Jeesusta ja halutaan olla hänelle uskollisia, niin me ollaan arvokkaita Jumalan silmissä. Ja me ollaan ihan itsessämme arvokkaita Jumalan silmissä, koska me ollaan hänen luotujansa. Ja Jumala on epäonnistuneiden Jumala. Amen. Kun ei niitä onnistuneita ihmisiä olekaan. Jotkut on vähän enemmän onnistuneita kuin toiset, mutta kaikki on kuitenkin epäonnistuneita. Ja me ollaan Jumalan rakkaita. Ja Jumala arvostaa meitä. Hän arvostaa sinua ja hän pitää huolen omistansa. Aamen. Noustaan ylös ja rukoilla. Kun me ollaan täällä ruotsinkielisellä alueella, niin nyt julkaistaan Tarjan uusi kirja ruotsiksi. Tai vanha kirja, mutta ruotsiksi. Ei tämä kovin vanha, 3,5 vuotta. Tätä on myyty lähes 1000 kappalta suomenkielistä ja nyt täällä on sitten ruotsinkielinen. Onko täällä ihan ruotsinkielisiä? Okei. Ensimmäinen ruotsinkielinen, annetaan lahjaksi Linda. Kiitos Herra, että siunaat tämän kirjan ruotsiksi ja suomeksi. Herra, sinä annat Herra eheytymisen jokaisen sydämeen, joka kaipaa sinua. Kiitos Jeesus, että sinä eheytät ruotsinkielisiä ja suomenkielisiä. Herra, sinä tuot sydämeen ja tuot sen eheyden ja voiman, jonka Herra sinä olet Tarjalla antanut. Ja sinä annat meille jokaiselle Jeesuksen nimessä. Siunaa tämä sanoma Herran nimessä. Siunaa Larsmon ihmisiä, Herra. Pietarsaaren, Kokkolan ihmisiä. Näitä rannikon ruotsalaisia Herran nimessä. Kiitos Herra, että sinulla on toivon sanoma heille. Halleluja. Voiman ja toivon sanoma Jeesuksen nimessä. Ylistys Herra sinulle, että sinä annat siunauksen ja eheytymisen, parantumisen sinun siipiesi alla. Jeesuksen nimessä ja veressä. Ylistetty olkoon Herran nimi. Halleluja. Amen. Ja Linda Laukkonen, vie meitä rukoukseen. Isä meidän rukoukseen. Ei isä meidän, vaan Israel, mikä tämän presidentin rukoukseen. Tän on herännyt, kuule hyönteiset. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Ollaan rukouksen hengessä. Istukaa, olkaa hyvät vai. Rukoillaan tässä. Suuri massa.
Kiitos, Herra, että me saadaan olla sinun edessäsi, Jeesus. Kiitos, että me saadaan tuoda kansamme, Suomen kansan sinun eteesi. Tunnustaa syntimme, että me olemme kääntäneet selkämme sinulle, Herra. Kiitos, me tuomme, Herra, me tunnustamme sen. Haluamme tehdä parannuksen siitä, Herra. Hylätä se ja kääntyä sinun puoleesi uudelleen, Jeesus. Kiitos, että me saamme tuoda Suomen miehet sinun eteesi. Naiset, Herra, sinun eteesi. Perheet sinun, avioliitot sinun eteesi. Lapset ja perheet ja suvut, Jeesus, sinun eteesi, että sinä olet se parantajamme, tämän kansan parantaja, rauhan antaja, eheyttäjä. Me tuomme virkavallan, valtiovallan, me siunaamme presidenttiämme, ministereitä, kansaa edustajia, niin että he voisivat tehdä sellaisia päätöksiä, jotka ovat sinun sanasi perustalle rakennettuja. Tämän kansan perusta on sinun sanassasi, ja me rukoilemme sitä, että se tulee olemaan edelleenkin niin. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että näet koululaitokset, Herra, valtiovallan, kaiken lainvallan, poliisilaitokset, työmaat, maatalouden, Herra, tämän luonnon, jonka olet antanut meille hallittavaksi, niin että tämä maa saa tuottaa satonsa kunniaksi sinulle, niin että metsän eläimet saavat kirmata siellä ja ylistystä sinulle ja linnut laulaa ylistystä sinulle, sillä sinä olet elävä ja elät ja sinä pidät tästä kansasta huolen. Kiitos, me saamme rukoilla synnin tunto herätyksen, että tulee synnin tunto, että sinä avaat ja näytät meidän sydämemme todellisen tilan niin, että me saamme armosta kääntyä sinun puoleesi ja tehdä parannuksen niin, että sinä annat tälle kansalle elämän, todellisen elämän. Me siunaamme eri seurakuntia ympäri Suomia, että he saavat nousta tekemään sitä, mitä varten, Herra, sinä olet antanut meille pelastuksen sanoman. Me saamme iloita siitä, Herra, niin, että sinun valtakuntasi tulee tähän maahan. Kiitos, että se tulee. Me rukoilemme ja uskomme, se tulee sinun valtakuntasi tähän. Että pelastussanoma kulkee talosta taloon, kylästä kylään, kunnasta kuntaan, kaupungista kaupunkiin, pohjoisesta etelään, idästä länteen, Herra, koko maahan. Ja niin, että tämä kansa saa myöskin mennä rajojen ulkopuolelle niihin maihin, jotka sinä lähetät omiasi. Jeesuksen nimessä. Kunnia yksin sinulle. Amen. Joo, seuraavaksi Mauri Vilponen tulee jakaa meille sanaa, mitä hänellä on sydämessä. Raamattu sanoo, että Herra sanoo, että minä asun korkeuksissa ja pyhyyksissä ja niiden luona, jolloin on särjetty ja nöyrä henki. Mä koen täällä sen murtuneisuuden, että on ihan vaikeaa puhua. Ja se asia, mikä minulla on tässä sydämellä, niin se oikeastaan pohjautuu. Me olimme kesäkuussa, tai minä sanoin tämän tiimin mukana Uumajassa. Oltiin rukousmatkalla siellä ja siellä, oliko se sitten aamupala tai iltapala keskustelussa, tämä nousi esiin tämä asia. Ja se oli Leevin pojat, jotka ottivat siellä omiin käsin sitä Jumalan uhrista. Ja siitä nousi sellainen, muistaakseni Jorma sanoi, että sun pitää puhua tästä. Mä sanoin, että ei se ole mitenkään valmis se asia, eikä se ole vieläkään valmis. Yhtään se valmiimpi. Mutta jos mä luen jotakin täältä sanasta, niin se on Samuelin kirjan alusta lähtien. Sekä vanhassa että uudessa liitossa, niin vapaaehtoisen uhrin tuominen Herralle, se oli korkeasti pyhää. Se on edelleen sitä. Amen.
siellä sanotaan toinen aikakirja 29.31. Silloin seurakunta toi teurasuhreja ja kiitosuhreja, ja jokainen, jonka sydän häntä siihen vaati, myöskin polttouhreja. Eli nämä vapaaehtoiset uhrit, ne oli Herralle, Herra koki ne korkeasti pyhänä. Teurasuhrit, nämä muut uhrit tässä nyt ohitan. Teurasuhrit oli sellaisia, joista papit sai osuutensa. Ne kypsytettiin alttarilla lihojen päälle. Laitettiin uhrieläinten rasvat, jotka tuli palaa kypsennettävien lihojen päällä suloiseksi tuoksuksi Herralle. Kun rasvat olivat palaneet ja liha oli kypsää, papisto sai siitä osuutensa. Raamattu toistaa hyvin monissa paikoissa, että Jumalalle tuotu uhri oli korkeasti pyhää. Uhraaja oli kosketuksissa suoraan Jumalan pyhyyden kanssa. Siellä 12 jakeesta sanotaan, mutta Eelin pojat olivat kelvottomia miehiä. He eivät välittäneet Herrasta, eivätkä siitä, mitä papeilla oli oikeus kansalta saada. Niin usein kuin joku uhrasi teurasuhria, tuli papin palvelija lihan kiehuessa kolmihaarainen haarukka kädessä ja pisti sen kattilaan tai ruukkuun tai pannuun tai pataan. Ja kaikki, mikä haarukka toi mukanaan, se otti itselleen. Jo ennen kuin rasva oli poltettu, tuli papin palvelija ja sanoi miehelle, joka uhrasi, anna liha paistettavaksi papille, sillä hän ei ota sinulta keitettyä lihaa, vaan raakaa. Kun mies sanoi hänelle, ensin poltettakoon rasva, ota sitten itsellesi mitä haluat, niin hän sanoi, ei niin, vaan anna se nyt, muuten minä otan väkisin. Ja sanotaan, että nuorten miesten synti oli kovin suuri Herran edessä, koska he pitivät halpana Herran uhrilahjan. Tämä on hyvin vakava asia, ja me luemme sieltä Raamatusta, että oliko se sitten yksin tämä, että Israel filistealaiset hyökkäsivät ja ryöstivät liiton arkun ja tämä näiden Eelin poikien surmaksi. Ne kuolivat siinä sodassa ja myöskin Eeli, tämä pappi, kuoli, kun hän kuuli tämän sanoman, että liiton arkku oli ryöstetty. Eli tästä tuli semmoinen ajatus, että kun Jumalalle annetaan ja tuhraan uhri, ne rasvat täytyisi palaa ensiksi Jumalalle, eikä oteta suoraan se johonkin tarpeeseen. Uhrataan Herralle, eikä johonkin tarpeeseen. Herra täyttää ne tarpeet sitten aikanaan. Sama Jumalan pyhyys tulee esiin myöskin Uuden liiton puolella. Siellä luetaan, että Ananias ja Safiran tapaus, te varmaan muistatte sen. Mies kätki vaimonsa tieten osan hinnasta, ja osan hän toi ja pani apostolien jalkojen eteen. Mutta Pietari sanoi, että Ananias, miksi saatana on täyttänyt sinun sydämesi niin, että koetit pettää pyhää henkeä ja kätkit osan maatilan hinnasta. Sehän oli vapaaehtoinen uhri, ei hän olisi tarvinnut tuoda mitään tai tuoda kaikki, mutta he halusivat jotenkin esiintyä julkisesti pyhempänä kuin olivat ja sanoivat, että se oli koko sen uhri, vaikka ne antoivat vain osan siitä. No. Ja se oli suoraan Jumalan pyhyyden kanssa kosketuksessa. Itse olen ollut muutaman kerran Kolarissa siellä konferenssissa ja olen ihan ollut iloinnut siitä, että sinne tulee, oli rahaa tai ei, niin voi tulla siellä ja se on se täys ylöspito ja sitten joka kokee sydämessään, niin voi antaa rahatta tai ilman hinnatta. Sitten jos me annamme suoraan tarpeeseen, me olemme olleet Floridassa ja aika paljon oltu semmoisessa seurakunnassa yhteydessä siellä kokouksissa, jossa kyllä pyhä henki toimii voimakkaasti, mutta
ikään kuin se usko ei olisi riittänyt ollenkaan tähän talouspuolelle. Ja se johtaa siihen, että jos tarpeeseen kerätään uhria, niin aina vaan ne panokset pitää suurentua ja suurentua. Siellä oli 1,5 tunnin kolehtisaarnoja ja siinä oli lupauksia tulevan viikon läpimurrosta ja sitten kerättiin uhri päälle. Se oli tämmöistä hyvin paljon. Itse olen syntynyt Peräseinäjällä ne vajaa 20 vuotta. Ensimmäiset olen viettänyt siellä ja siellä oli tämä seurakunta, siellä oli tämmöisiä sorankäyneitä uskovaisia vanhimmistoveliä jurrikoita, jotka piti tätä raha-asiat, ne piti pyhänä ja siellä sanottiin, että jumalattoman uhri on Jumalalle kauhistus, siellä ei koskaan yleisessä kokouksessa kerätty uhria ja näyttää olevan sama tilanne siellä vieläkin, kun me ollaan käyty siellä kokouksessa. Ja, mutta siinä on ollut sellainen erikoinen siunaus, kun ne vuonna 80 rakensi uuden rukoushuoneen. Se on iso sali, 350 ja mitä siinä on kaikki muut tilat. Ja kun siellä oli rukoushuoneen vihkiäiset, Veikko Lähde oli heidän seurakunnan perustajasta siellä siunaamassa, niin kaikki laskut oli maksettu silloin, vaikkei siellä ketään rahamiestä ollut, mutta siinä on se siunaus vaan mukaan. Aamen. Aamen. Mä ajattelin tässä, jos me edetään uhri, että uhrataan se Herralle, jätetään nämä tarpeet sivuun ja uhrataan Herralle ja Herra panee niihin omat kertoimensa sitten niihin tarpeen. Eikö se näin tapahdu? Vielä mä sanoisin sitten Peräseinäjältä, että ne piti siellä hiihtolomien aikaan semmoisia suuria nuorisopäiviä. Saattaa olla 500 tulla Turkuun ja Myyrin bussilla sinne. Ja ne ruokkii ne 2-3 päivää siellä, ei keltäkin odottu mitään ilmaiseksi. Ja mä näin sen emännän tässä ja sanon, että koskaan ei jääty miinukseen. En tiedä, mistä ne rahat tulisivat. Amen. Jos me rukoillaan ja puhutaan Herralle ja annetaan se uhri, mitä uhretaan, niin annetaan se Herralle ja Herra sitten täyttää nämä tarpeet, että ei oikaista sitä Herraa, mennään näin yläkautta sinne. Amen. Ja Herra, kiitos, että sinä olet kaiken maksanut meidän puolestamme. Kiitos Herra, että sinä vaikutat. Niin kuin täällä sanotaan, että niiden, joiden sydän siihen vaatii, Herra. Amen. Ne antoivat, Herra. Siellä oli monen tasoisia uhreja, oli teuraseläimet, oli pikkukarjasta tai linnusta. Kukin voi antaa sen mukaan, Herra, kuinka hänellä oli mahdollisuuksia. Ja kiitos Herra, että sinä olet tämän tarpeiden täyttäjä. Ja Herra, me haluamme, että sinä panet niihin meidän antimimme sitten sen oman kertoimesi. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Korttiuhrausmahdollisuus on tuolla kirjapöydän ääressä ja tällä kertaa. Ja tilisiirtolomakkeita on myös mahdollista saada tuolta kirjapöydän. Thank you.
Isien puolesta. Herra, joo. Me kerättiin sinulle äsken rahalahjoja ja nyt siunaamiseen sinun valtakunnalliseen työhön. Kiitos Jumalalle, saamme antaa sinulle omasta. Halleluja. Kiitos Jumalalle, saamme tulla tämän mahdollisuuden, että saamme toimia sinun valtakunnassasi tälläkin tavalla. Halleluja. Ja Herra, nyt isänpäivänä erityisesti on teemana miehet. Tässä maassa. Nuoret ja vanhat. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Sä oot antanut oikein semmoisen tietyn tehtävän miespuolisille. Herra, meillä on Jumalan valtakunnassa tietty tehtävä ja me haluamme sen toteuttaa myöskin. Herra, auta suomalaisia miehiä oikein kasvamaan siihen tehtävään, minkä sä olet meille uskonut ja toimimaan sen mukaan, toimimaan sinun sanasi mukaan ja viemään tätä ilosanomaa, voittoisaa sanomaa Jeesuksesta kukin sillä armoituksella ja niille alueille, mihin olet meidät lähettänyt. Halleluja. Kiitos Jumalalle, me odotamme suuria sinulta. Sä oot elävä Jumala ja sinä vaikutat tänä päivänä. Herra, kun me näemme, kuinka pimeys valtaa, niin Herra, sinun seurakuntasi, niin kuin siellä taitaa olla Jesaja 60,
että nouse, ole kirkas. Tämä on sinun tahtosi, sinun seurakunnassasi erityisesti miehiä koskee tämä. Ollaan näyttämässä, miten se tapahtuu. Isä Jeesuksen nimessä, amen. Halleluja. Tapio sitten seuraavaksi. Mitä? Miesten puolesta, Suomen tämä miesten. Mä en kysy, että mitä? Joo, Suomen miesten puolesta, joo. Suomen miesten? Joo. Joo. Yksinkertainen tehtävä. Joo. Isä meidän, joka olet taivaissa, sä tiedät jokaisen muistot. Isä, mä pyydän, siis miesten muistot. Mä pyydän, Isä, että löytyy niitä, kun sä nostat niitä menneiden muistoja pintaan esille parannettavaksi. Isä, mä pyydän, että löytyy niitä miehiä tai turvallisessa ilmapiirissä, joka voi vastaanottaa niitä muistojen paranemisen Jeesuksen nimessä. Auta sinä, luo sinä, Herra, sellaista rikasta hengellistä niin ilmapiiriä näihin tapahtumiin, missä näitä kipeitä muistoja niin tuodaan valoon. Ja sä parannat, Herra, ne, että anna, Herra, niin rikas hengellinen kokemus näissä tilanteissa, että ne voidaan tuoda julki. Ja että siellä on semmoinen lohduttava ilmapiiri, kun niitä käsitellään. Isä, mä pyydän tätä Jeesuksen nimessä. Amen. Ja rakas taivaallinen Isä, sinä näet tämän Suomen miesten tilanteen ja Herra herätä tällaisia Joonatanin tavanomaisia, jotka Herra kapusi sinne filistealaisten etuvartioasemaan ja sanoi, että Herra voi antaa voiton yhtä hyvin harvojen kuin mies monienkin käsillä. Ja Herra, kun hän nousi sinne, niin filistealaiset kaatuivat yksitellen ja suuri pelko ja hämmennys valtasi koko filistealaisten leirin. Ja Herra, ne israelilaiset miehet, jotka piileskelivät siellä vuoren onkaloissa ja luolissa, Herra, saivat rohkeuden lähteä liikkeelle. Herra, nosta tällaisia Joonatania, Herra, Suomeen, Jeesuksen kalliissa nimessä. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Kiitos, rakas taivaan Isä. Me saamme tänä isänpäivän iltana iloita siitä ihmeellisestä, ansiottomasta armosta, jolla sinä olet meitä jokaista rakastanut. Kiitos, Isä, että sinä olet laatinut meille jokaiselle oman hyvän suunnitelman, jota sinä haluat, että me toteuttaisimme. Ja kiitos, että sinä lähetit pyhän henkesi johdattamaan ja ohjaamaan ja antamaan meille kaiken sen avun ja viisauden ja taidollisuuden, että me voimme suoriutua siitä tehtävästä. Se ei ole mahdoton, kun me saamme yhdessä sinun kanssasi mennä eteenpäin, julistaen sinun herrauttasi, sinun kuninkuuttasi, sinun valtasuuruuttasi. Kiitos, että sinä vastaat vielä tänäkin päivänä sanastasi ihmeiden ja merkkien kautta. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Kiitos, Herra Jeesus, että saamme tänään iltapäivähetkenä olla tässä sinun kasvojesi edessä, Herra, pelastettuna uskossa sinuun, hallelujaa. Kiitos, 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 Jeesus. Se on suurta armoa, se on sinun suurta armoa, että saamme, Herra, olla jokainen uskossa ja saamme, Herra, yhdessä kokoontua sinun kasvojen eteen rukoilen ja pyytäen, että anna sinä, Herra, siunauksesi olla meidän yllä. Oi, Herra, anna siunauksen olla tämän maan yllä, Herra. Sinä näet tämänkin isänpäivän. Sinä näet todella paljon koteja, joiden isät eikä äidit eikä vanhemmat ole uskossa. Ja Herra, sinä näet paljon lapsia, jotka
joiden vanhemmat ei ole uskossa. Kiitos, Herra, siitä suuresta armosta, joka minun osakseni on tullut, että minä olen saanut syntyä uskovaa kotiin. Minulla oli uskovat vanhemmat, jotka pienestä lapsesta veivät minua sinun sanan kuuloon. Ja Jeesus, sinä ilmestyit jo lapsena ja armossasi pelastit ja olet tähän hetkeen asti varjolla omanasi. Oi kiitos, Jeesus, tämä on kaikki sinun suurta armoasi. Oi Jumala, Jumala, oi Herra, sinä näet täällä monet isät ja monet äidit, joiden lapset ei ole uskossa eikä sinun omia. Herra, pelasta sinä, anna sinä herätys, anna sinä herätys lasten ja lasten lasten elämään. Sinä näet, että meillä kaikilla varmasti on suuri joukko omaisia, Herra, jotka ei ole uskossa. Herra, me kannamme heidät sinun kasvojesi eteen. Anna sinä herätys tähän maahan. Ilmesty sinä näiden meidän uskomattomien omaistemme kohdalla väkevällä tavalla. Ja pelasta. Ja sieltä nousee suuri armeija, Herra, sinun sotajoukkoihisi. Halleluja! Ora shanna kalaburadu boborodi siinika paradassai. Kiitetty ja ylistetty, Herra, olkoon sinun pyhä nimi. Olkoon sitä nyt, olkoon sitä aina ja olkoon iankaikkisesti. Herra, kiitos, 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 Jeesus. Amen, amen, amen. Kiitos, rakas Jeesus, että saan tulla sinun eteesi, elävä Jeesus, ja kiittää, mitä sä oot mulle opettanut. Ja että meidän isot on voinut olla vajalaisia ja tehnyt paljon pahoja asioita. Herra. Ei välttämättä meitä kohtaan, mutta jotain äitiä tai jotain muita, ei välttämättä lapsia kohtaan. Mutta se sinun anteeksi antamuksesi ja kiitoksen kautta Jeesuksen veren, niin kuinka se toimii, elävä Jeesus. Se tulee, kun me rukoilemme Herra Jeesuksen veren kautta, niin se tulee. Se anteeksi antamus tulee. Ja me pyyhitään pois. Kiitos, Jeesus. Kiitos, että sinä olet näin hyvä. Sä annat anteeksi, Herra. Sä annat sen voitelun, elävä Jeesus, niin kuin sen siunauksesi. Synnit annetaan anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Kiitos. Joo, kiitos, Jeesus, kun saamme näin vajavaisina esinä, Herra, ja myöskin, Herra, tulla sinun eteesi. Se ei ole mikään este, vaan se on melkein edellytys, että me tunnustamme oma heikkoutemme. Ja sinun sanasi käy toteen, että kaikki voimme hänessä, joka voi meitä vahvistaa, eli Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja sanot sanasi myöskin, että hyvin on veljen olla yhteydessä. Herra, lisää tätä veljes, kristittyjen uskovien veljesjoukkoa, Herra. Olkoon siunattu ja lisääntyköön. Aamen. Herra, me kiitetään siitä, että Jeesus, sinä itse olit miehen malli. Jeesus, kiitos siitä, että sä myös pesit opetuslasten jalat. Herra, se on palvelutehtävä. Herra, me haluan pestä tässä veljen jalat hengessä. Herra, julistaa heille sen palveluarmolahjan, olla se isä, hyväksytty isä. Jeesuksen nimessä oikein julistaa, että he tulevat puhtaiksi. Herra, kiitos siitä, että sinun veresi puhdistaa ja antaa kaiken anteeksi. Isä, mä kiitän siitä, että Jeesuksen nimessä sinä et katso ikään. Me kelvataan nuorina ja vanhempina kantamaan toinen toistemme taakkoja. Isä, kiitos siitä, että sä oot niin kuin minut kasvattanut sinne naisten keskelle, kun siellä kaustilla ei ole miehiä. Herra, mä oon saanut kasvaa noiden ihanien rouvien
keskelle ja siunataan nyt nuo rouvat ja puolisot. Ja Herra, me kiitetään, että he saavat elää, Herra, miesten rinnalla rohkaista. He ovat olleet se monesti se avain siihen, että olemme tulleet uskoon. He ovat olleet kuuliaisia sinun sanallesi ja rukoilleet meidän puolestamme. Nyt on miesten aika siunata ja tulla sille paikalle, Herra. Mä kiitän siitä, että sä lisäät miehiä. Herra, sä lisäät työmiehiä. Herra, saron korjaajia. Ja Herra, annat meille semmoisen taivaallisen viisauden. Herra, myös kuunnella. Herra, sä et kulkenut yhdenkään ohi, joka huusi, Herra, auta minua, armahda minua. Herra, anna meille oikein semmoinen sydän, että me pysähtymme rikkinäisten, revittyjen ja särkyneiden lasten kohdalla, Herra. Kiitos siitä, että annat meille kuulevat korvat. Ja Herra, sinä ohjaat Pyhän Henkes kautta, niiden sanojen kautta, elävään uskoon, Herra. Tee meistä sotilaita, tee meistä sotilaita Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Amen. Kiitos, Herra, että on kirjoitettu. Minä kirjoitan teille isät, jotka olette tulleet tuntemaan Jumalan. Herra, anna tähän maahan isiä, jotka ovat tulleet tuntemaan Jumalan, Jumalan isän sydämen. Ja samaistuvat isän sydämen rakkauteen, rakastamaan vaimojaan, lapsiaan, lastenlapsiaan ja tuomaan elämä tähän maahan, halleluja. Ja tämä kirous väistykö, avioeron kirous. Seksuaalinen sekamelska, kirous, väistykö tästä maasta. Tulkoon Jumalan tunteminen tähän maan isien kautta, halleluja. Sillä isät ovat avainasemassa, että tämä maa vanhurskaus nousee, halleluja. Jeesuksen nimessä, että nousee herätys tässä maassa. Puhtauden, pyhyyden ja Jumalan herätys, halleluja. Jossa isät muuttuu ja tulee rakkaus perheen sisälle, halleluja. Työpaikoille ja kouluihin ja eduskuntaan ja hallintoon, halleluja. Kiitos, että sinä nostat isät, jotka tuntevat Jumalan, halleluja. Jotka tietävät, miten eletään, halleluja, Jumalan kanssa, halleluja. Kiitos, Herra. Siunaa, Herra. Täällä Pohjanmaan rannikolla isiä ja koko Suomessa Jeesuksen nimessä. Ylistys, Herra, sinun nimellesi. Kiitos, Herra, että sinä nostat vanhurskaat isät, hengelliset isät ja äidit tässä maassa hoitamaan vastasyntyneitä herätyksen lapsia. Halleluja. Ylistys, Herra, sinun nimellesi. Jeesuksen nimessä. Ja nyt lauletaan kaikki laulu. Miksi Suomi olet levoton? Ei tarvitse olla levoton, kun on turva Jumalassa. Amen. Ja silloin meillä on turva ja herätys Herrassa. Ja nyt kaikki liput liehumaan ja ylistetään Herra. Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen.